tosta. En nyt yritä. Olen minä sentäs vielä aikamoisen hyvännäköinen pakkaus. Päästä varpaisiin. Laita silmälasit päähän. Hiukseni lainehtivat kauniisti, pehmeästi otsalle. Peittämään nuo syvät vaot silmien välissä. Silmäripseni ovat pitkät ja kaarevat. Muuten luomet valahtaisivatkin näkökentän eteen. Rintani ovat sentään vielä aika kiinteät ja topakat ja pystyt. Noin vähäinen massa ei edes pysty roikkumaan. Napani on tosi siisti. Taidon laitattaa siihen korun. Hassusti se kellottaa tuossa pallon päällä. Peppuni on vielä aikas kiinteä. On kyllä liian lähellä maata senkin itserakas persjalkainen savolainen. Nilkkani ovat hoikat ja sääreni näyttävät tosi hyviltä korkokengissä. Jos löytyy leveä lästi, mihin vaivaselutkin mahtuvat. Mitä sinä siihen tuppaat minun runooni? Ettei totuus unohtuisi.